Osa 6. Joo, niin mun pitää tästä apotista vielä sanoa, että mä oon enemmän teidän kanssa samaa mieltä kuin itse. Siis sanotaan, että tästä on vaikea olla eri mieltä. Siis, joo, se on varmaan toisen keskustelun aihe. Se on muuten by the way 16.10. Sanomatalossa, siellä on useiden puolueiden yhteinen niin tavoitetilaisuus. Eilen oli kristillisdemokraatit, niin onnistui saamaan hyvän tilaisuuden, jossa oli tavattoman hyvää keskustelua. Ja mulla on siinä videot tuolla nettiin kohta puolella, mutta 16.10. seuraavan kerran tämä yleisötilaisuus sanomatalossa. Mennäänkö seuraavaan siihen? Ok, eli jos nyt mietitään vielä jotain tällaisia tekemisoikeusteemaan liittyviä asioita, niin pääkaupunkiseudulla on aika paljon erilaisia kulttuurilaitoksia, niin miten esimerkiksi näkisitte museoiden roolin kehittämisen jatkossa? Eli tämä on kuitenkin sellaista, että se kaupungilla on ihan konkreettista vaikutusmahdollisuutta, niin onko teillä tähän jotain tällaisia suunnittelijan kautta reseptejä, että miten niin nämä kaltaukset niin kaupunkien kunnossa toimii? Okei, joo. Miten museoita pitäisi kehittää? Mun mielestä ehkä yksi hyvä semmoinen analogia on se, että millä tavalla me ollaan kehitetty kirjastoja nyt Espoossa. Ja tavallaan se, että kirjastohan oli aikaisemmin semmoinen paikka, missä säilytettiin kirjaa. Leppävaarassa on Sellon kirjasto, joka on siinä kauppakeskuksen yhteydessä. Siinä on samassa rakennuksessa on kahvila ja se pääsee sisäovesta sinne kirjastoon. Eli tavallaan sä voit laita kirja, mennä sinne kahvilaan juomaan kahvia. Ja se kahvila on ikään kuin tämmöinen normaali kahvila, jota pitää normaali yrittäjä ja tavallaan tämmöinen julkisen palvelun ja sitten tämmöisen yksityissektorin niin hyvä tämmöinen yhteenliittymä. Mutta tämä on vain yksi systeemi. Siis sinne kirjastoon on kehitetty monipuolisia palveluita. Siellä voi muun muassa erilaiset yhdistykset, poliittisetkin yhdistykset, niin käydä kokoontumassa. Siellä on erilaisia tiloja, siellä on neuvotteluhuone ja sieltä löytyy auditorio, missä on videotykki. Siellä on bänditiloja, siellä on semmoinen lasten peruhuone, johon muun muassa on omaa tytärtäni pienen välillä peruhalmaan. Ja tavallaan, että se kirjasto ei ole enää semmoinen pölyinen paikka, missä säilytetään kirjoja, vaan tavallaan, että se on tukee sellaista aktiivista kulttuuria ja kansalaisyhteiskunnan eri toimia monella eri tavalla. Ja tavallaan, miten museo voisi kehittyä vastaavalla tavalla, että museo on sitä, että museo säilyttää jotain vanhaa. Että sehän on tavallaan, mitä se museo on jossain vaiheessa ollut. Ja sitten museo kamppailee sen kanssa, että kuinka saada tarpeeksi monta ihmistä käymään täällä, jotta saadaan tarpeeksi näitä pääsytuloja tai muuta, että sitä museo ei laita kiinni. Ja sitten kuitenkin aina museot on enemmän tai vähemmän julkisilla verovaroilla tuettuja. Niin millä tavalla tätä nyt sit voisi kehittää silleen, että millä tavalla museo voisi olla jotain muutakin kuin sellainen pölyisten tavaroiden säilytyspaikka. Että millä tavalla se voisi ikään kuin luoda sellaisen jonkun alustan, mistä ponnistetaan kohti nykyisyyttä ja ehkä tulevaa, niin tavallaan tämä on mun mielestä aika hyvä kysymys. Mulla ei ole tähän mitään suoraa sellaista apteekkihyllyvastausta, mutta mä näkisin sen niin, että tavallaan että vastaavalla tavalla kun tätä kirjastoa on modernisoitu ja tuotu vastaamaan nykyajan erilaisia tarpeita, niin samalla tavalla museoita voitaisiin tuoda vastaamaan sitten tarpeita ja tavallaan se, että sekin on mun mielestä mitä pitää miettiä on se, että onko se museo joku erillinen rakennus jossain vai että minkä kaikkien tahojen kanssa se museo voi ikään kuin olla olemassa ja tehdä yhteistyötä ja tavallaan, että jos joku käy museossa, niin mitä kaikkia muita palveluita sinne ikään kuin voi olla lähellä silleen, että voi ikään kuin nauttia niistä kaikesta, että
Espoossahan on VG-talossa on tämä Emma Modernin taiteen museo. Ja siinä on niin kuin, jotain niin kuin yhtymäpintoja siinä lähellä, mutta sitä voisi ehkä vielä kehittää enemmän. Ja tavallaan se, että voisiko heitän ihan tällaisen villin idean, mutta se, että nyt tässä museo on sellainen, että sieltä täällä hiljaa ja kävellä silleen niin kuin, mieluiten ehkä yksin kuin kenenkään kanssa, niin voisiko se olla sellainen, että siihen voisi yhdistää jonkun vaikka lasten niin kuin peruhupaikan, että tavallaan, että samalla kun niin kuin perhe menee sinne, niin siinä olisi niin kuin lasten jotkut peruhutelmeet vieressä ja sitten tämä museo olisi jollain niin kuin hyvällä tavalla siinä, niin kuin ikään kuin vanhemmat voisi nauttia siitä taiteesta samalla kuin lapset peruaa ja tavallaan tulisi niin kuin yhteen jollain tavalla siihen. Ihan sivukommenttina. Mä koen, että Kiasmassa on alettu aika hyvin niin kuin tiedostaa tätä tämmöisen niin kuin peuhaamispaikan ja taidemuseon niin kuin välimuotoa. Että siellä on osa niistä teoksista on tavallaan tämmöisiä kollaboratiivisia, jossa lapsetkin pääsee liimailemaan lappuja ja kokoamaan palapelejä. Ja tietysti miten ne toimii tavallaan sellaisen niin kuin kulutusta kestävänä niin kuin lasten peuhaamishuoneena ja sitten toisaalta siinä on semmoinen sofistikoitunut enempää taidetta lähistöllä, johon sitten vanhemmat voi halutessaan keskittyä. Mutta toisaalta modernin taiteessa on akateemikotaisesta tai esimerkiksi olisiko perinteisemmän museon puolella lasten taraliimuus voisi aiheuttaa pieniä tällaisia. Niin kuin... Se saattaisi, mutta se liittyy olennaisesti tämmöiseen niin kuin kulttuurilliseen rooliin, jolla tämmöisellä klassisella taiteella on. Että me tavallaan, kun me sopeudutaan tietyn aikakauden käytöstavoihin ja ideaaleihin, kun me mennään katsomaan sen aikakauden taidetta. Se on huvittavaa. Samahan pätee oopperassa verrattuna rokkikonserttiin. Ja siellä ne käyttäytytään ihan eri tavalla. Mutta mä haluaisin selvennystä siihen, että oliko tämä puheenjohtajan kysymys, liittyykö se tekijänoikeuksiin vai yleensä? Tarvitsisi sanoa, että museoiden aineisto, esimerkiksi materiaalit on juuri tällaisia, että niitä nyt on tällä hetkellä, joilla voidaan digitalisoida ja saada käyttöön, niin ottaa tosi niin näkemys, että miten sitä pitäisi tehdä tai onko, tai esimerkiksi jos olisi muuta oppimateriaalien tuottamista, olisiko museolla ja koululla olla tällaisia tai yhteisrooleja tai näin. Mä en tiedä, voiko museohenkilökuntaa sinänsä velvoittaa oppimateriaalin tuottamiseen osallistumiseen. Voihan sitä tavallaan niin ajatella siltäkin kannalta, että just jonkun sellaisen opevipin tai jonkun tällaisen kautta, niin tavallaan museohenkilökunta ja opettajat voisivat tehdä yhteistyötä siinä, koska molemmilla on jonkinnäköinen touch siihen, että dokumentoidaan menneisyyttä. Että molemmat voisivat tavallaan osallistua siihen. Mun mielestä sitä on vaikea tavallaan niin tehdä osaksi sellaista niin museotyötä. Mun mielestä oli kyseenalaista, kun tänne oli Helsinkiin tuomassa Guggenheimia ja sen liikeidea oli mun mielestä täysin perveeksi suhteessa niin kuin Helsingin kaupungin tämmöisiin niin kuin visioihin, jossa meistä tulee immateriaalioikeuksien, siis aineettomien oikeuksien viejä, eli niin kuin me keksitään vientitalous näille. Mutta Guggenheim oli puhtaasti tuontitaloutta. Eli koska siinä nimittäin liikeidea perustui siihen, että ostetaan ulkomailta näyttelyoikeuksia teoksiin, joka on täysin perversi ajatus tästä niin kuin sekä vision näkökulmasta että taloudellisesti. Kun meillä on aivan älyttömästi nimittäin suomalaisia taiteilijoita, joilla ei ole mitään galleriatilaa. Galleriatila on Suomessa aivan älyttömän kallista, jos ei saatu pääsemään johonkin Kiasmaan tai muuhun isoon kaupungin taidemuseoon. Et ehdottomasti kannattaisi kehittää sitä tämmöiseen niin kuin paikallisempaan suuntaan. Ja mä uskon, että nämä ihmiset myöskin paljon innokkaammin lähtee mukaan tämmöiseen niin kuin verkkolisensointi niin kuin käytäntöön verrattuna johonkin jenkkien superkuuluisten Picasso-kakkosten kanssa, jotka tänne myy kalliilla näyttelyoikeuksia. Et me tavallaan voitaisiin julkisella puolella ihan hyvin hyötykäyttää myöskin sitä, että täällä on paljon taiteilijoita, jotka epätoivoisesti haluaa näyttää töitään esille. Otetaan sitten tämmöinen ehto vaan siihen, että halutaan kanssa digitoida nämä ja jonkinnäköinen korvaus maksetaan sitten näytöistä tai jotain tällaista. Jos mun teen repliikin tähän. Mutta kerro sen sen läpi, niin otan sitten repliikin. Joo. Meillähän onnittaisi yksi tällainen niin kansainvälinen brändi, joka viittaa sen tuodaan kulttuurina maahan, niin kukaan ei valita. Ja sen nimi on jääkiekko MM-kisat. Ei kukaan valita siitä lisenssejä, mutta sitä ulkomailla.
Mä itse tuota suhtaudun aika varovaisen positiivisesti tähän Guggenheimiin, koska nimittäin jos se olisi oikeasti ollut sillä tavalla, että se olisi oikeasti tuonut 3 miljoonaa että, uutta matkailijaa Helsinkiin, niin sitten sillä olisi ollut business case. Mä en tiedä, koska se tuonut, koska nimittäin mä tunnustan ihan suosilla sen, että Kiasma on mulle liian vaikea museo. Mä en ymmärrä sitä. Siis se oli nyt vaan mutta se, että jos joku tappaa kissa ja sitten harrastaa sen kanssa niin aktia videolla, niin en mä nyt vaan ymmärrä, minkä tekee sellaista. Milloin sä olet viimeksi käynyt siellä? Olin siellä pari viikkoa sitten. Se oli vaan, siis mä en tietysti yksinkertaisesti ymmärrä, minkä takia kissatappovideon tekijästä tekijänä pitää palkita niin taideprofessuurilla. Se on se ainoa ansio siinä. Olin siellä kuulemma jotain vesivärejä piirretty kanssa. Mennään kuitenkin näihin museoasioihin. Museot on sinänsä niin konsepti on hirveän hyvä nimenomaan koskien tekijänoikeutta. Eli nehän on itse asiassa kansallinen kulttuurivarasto. Ja se, että jos me saadaan tämä kansallinen kulttuurivarasto pois tästä varastosta ja pistetään tämä kulttuurivaranto paremmin, tehokkaammin hyödynnettäväksi, niin siitä tulee hyötyä. Eli meidän itse asiassa pitäisi oikeastaan tehdä sillä, että me saadaan ihmisiä enemmän osallistettua tähän asiaan. Eli tämä tarkoittaa sit sitä, että esimerkiksi kun Helsingin kaupungin taidemuseon hankitaan taidetta, niin ei olisi mikään mahdoton juttu, että se kun taiteilijoita hankitaan, niin se lisenssi on sellainen, että siinä on uudelleen käyttö tai käyttö osana jotain toista taideteosta, niin taideteosta mahdollinen. Mä esimerkiksi näin tässä hetki sitten tällaisen taiteilijan töitä. Mä en muista kaverin nimeä, mutta se oli tehnyt, se oli tämä kaveri, mikä oli kidnappannut sen McDonaldsin pellen. Ja se oli tehnyt sellaisen taideteoksen, missä oli elokuvainen tyttö, ja jotain muuta suuria logoja, niin mikä olisi tällaisessa kontroversiaalisessa asetelmissa. Ja mielestäni se oli hirveän hauska, oli hirveän oivaltavaa. Ja kun me tästä tuli niin just ajatus mieleen, että kun me hankitaan museoon niin taidetta, niin se lisenssointi voisi oikeasti edellyttää sitä, että kun tämä julkista rahaa käytetään, niin tämä julkinen tuote voisi sitten niin edelleen jatkaa käyttäessä. Ja museossa on tietysti semmoinen ihmeellinen juttu, että mä en koskaan ymmärtänyt sitä, mitä ihmettä varten museossa ei ole valokuvaa talvea. Mä en saa siis ottaa museossa valokuvaa taulusta ja pistää sitä mun kotisivuille. Ja tätä pitäisi sitten niin tukea niin kuin Helsingin kaupungin varoilla. En oikein ymmärrä. Tähän on kaksi selitystä. Yksi on se, että jos kyse on teoksesta, jonka tekijänoikeudet on vielä voimassa, niin se lasketaan ikään kuin duplikaatiksi siitä. Silloin sulla ei oikeutta julkaista, koska se on näennäisesti se alkuperäinen teos. Toinen on se, että ainakin Teoniassa tämmöiset vanhat pigmentit saattaa vauhjuutua näistä valokuvauslaitteiden salamavalloista. Mä ymmärrän, että salamakin on, mutta etkä se nyt ihan oikeasti niin argumentoi sen puolesta, että tämä on hyvä järjestelmä. Ei missään nimessä. Eli se on myös se kanava, että niin, jos siellä pyörii joku kissintappovideo, niin sulla on oikeus niin filmata sen ja blokkaa sitä YouTubeen. No, tässä on tekijänoikeusjuristina pakko kommentoida nopeasti kaksi eri asiaa. Yksityisen kopion tekeminen on sallittu, eli saa tallentaa sen oman kameravaitteeseen. Sen sä saat laittaa internetjakeluun liittyy sitten taas teollisen yleisestä statuksessa. Eli tosiaan takamerkki on tuon itse asiassa järjetön, ja varsinkin se on just tuli, oliko se Bonbongissa vai missä olikaan juttua siitä, että nämä salamat ei oikeasti vahingoita näitä, tai ne teokset tuli tutkittu jossain. Mutta mennään eteenpäin, olisiko? Muista niin museoiden roolista, niin nehän on paitsi, esineitä myös valtava määrä tietoa. Ja valitettavasti Suomessa nämä arkistot, niin jos haluat sieltä hyödyntää tietoa, se joudut maksamaan niiden irrottamiskustannukset, vaikka se olisi sellaista, jota ei tekijänoikeus suojaa. Eli nämä tällaiset julkisen varoin ylläpidetty tietovarannot, jos ei ole mitään muuta estettä, eli pitäisi pystyä niin mahdollisimman nopeasti avaamaan käyttöön, jolloin ne saataisiin hyödyntämään yhteiskuntaa, jolloin ne tuottaa uutta tietoa. Hyvä esimerkki, kun pidän esityksiä, niin mä joudun käyttämään niin kuin Yhdysvaltain armeijan ja British Museumin kuvia esimerkiksi vanhasta tietotekniikasta, koska mä en voi käyttää meidän kansallismuseon arkistossa olevia kuvia Espoosta, koska joutuisin maksamaan siitä. Okei, voisin mä käyttää, vaan maksasin sen, mutta nyt on silleen vähän nuukaa. Ja sitten tämä avaaminen, se miten se pitäisi tehdä, niin se pitäisi tehdä niin, että se todellakin linkittyisi tähän muualla maailmalla jo avattuihin tietovarantoihin. Esimerkiksi British Museum, joka on edelläkävijä, käyttää V3C:n Open Data-standardia. Ja sitten vielä, mä luuttasin netistä, en mä näitä lukua muista. Sitten käyttää tällaista käsitteellistä viittausmallia.
joka on niin muissakin museoissa on alettu käyttää, jolle ne muodostaa yhdessä paljon suuremman tietokokonaisuuden kuin mitä yksittäisen museon kokoelma yksi. Ja tosiaan sä voit Riddismuseon sivuilta ottaa materiaalia ja käyttää sitä omassa materiaalissa omissa esityksissä ja omassa tarkoituksessa. Mutta sitten tämä kulttuurilaitosten kysymys, niin se ehkä mun mielestä se suurempi haaste on näiden kulttuurilaitosten, teattereiden, orkestereiden, kansallisoopperan tuottamissa sisällöissä. Eli millä tavalla ne saataisiin ulos sieltä saleista, hyödynnettyä netissä, hyödynnettyä Ylellä ja muuta. Ja mä en ole valmis, niin kun sanotaanko, yksipuolisesti muuttamaan esimerkiksi heidän sopimuksiaan työnantajan kanssa, että en mä sentään niin roisto ole. Mutta kun näitä sopimuksia neuvotellaan jatkossa uusiksi ja tehdään uusia, niin niissä tulisi pyrkiä ottaa huomioon se, että okei, palkka saattaisi nostaa vähän, totta kai siitä sitten veronmaksaja tilahtuu, mutta sen jälkeen sitten yhteiskunnan tulisi oikeudet käyttää niitä teoksia esimerkiksi telkkarissa tai jakaa niitä, tai että se voitaisiin myös avata kenen tahansa hyödynnettäväksi. Silloin tulee nämä moraaliset tekijänoikeudet sitten taas isoksi kysymykseksi. Ja se vaatii mun mielestä isomman yhteiskunnallisen keskustelun, kun löydetään toinen ratkaisu. Joo, yleisökysymys. Tuossa vaan kommentin mietin, että kuitenkin onhan tässä olemassa tällainen sitaattioikeus jo näissä valokuvista, tällaisia tekijäoikeuden alaisista valokuvista. Et esimerkiksi toi se Eskoosen tietokone, niin sä voit käyttää sitä tieteellisessä artikkelissa sitä valokuvaa. Jos pidän esitelmän, jos otan hintaa, joo, niin sitten mä käyttäisin sitä taloudellista käyttöä. Niin puheenjohtaja, mä sen repliikin napsautan tähän väliin. Olen iloinen siitä, että sä nostit tämän Kiasman esiin. Mä itse asiassa kävin, Kiasmassahan on esimerkiksi suuren vuoden aattona tämmöinen niin kotereiden tapahtuma, mutta se on niin kuin, mun mielestä niin elävä, että tavallaan se ei niin kuin enää assosioida ainakaan mun mielestä tähän tämmöiseen niin museoon, vaan tavallaan että se on tosi semmoinen, suosittelen kaikille Kiasman uuden vuoden kotereiden tapahtuma. Ja jos Kiasma tuntuu liian raskalta, niin aina voi tulla Espoon Emmaan. Emmassa on jotain tällaisia tapahtumia mielikuvaa just nimenomaan lapsille. Siis kyllä mä oon kyllä Emmassakin käynyt ja täytyy sanoa, että se on kyllä huomattavasti helpompi museo kuin Kiasma. Kiasma on vissiin huone, mutta on kyllä viisaammille ihmisille. Otetaanko seuraava pätkä?